Terve, mitä kaikille kuuluu? Taas ei ole pitkästä aikaa tullut videota. Tai no, miten se nyt sanois? Ja me aloitetais hardcore nytten tässä. Vähän halusin aloittaa tämän pelailun ja toivottavasti meillä menee hyvin, että päästään loppuun asti. Ettei just silleen niinku Color Hammerille tapahtu, eli kun oli heti toisena päivänä. Kun Yes. Au. Ok. Älä innostu liikaa. Siellä on ravine, jota me tarvitaan. Mitä tässä nyt aloitettais on, että koska nyt tuli uudestaan 1.3, eli kaikki uudet jutut ja nämä tuli, niin kun tuli nämä kaikki uudet päivitykset, kuole nyt. Mä vedän sua turpaan. Se pitää kuolla, näin. Niin, kun tulee kaikki nämä uudet päivitykset, niin missä se XP on? Mitä se tekee? No kuitenkin, mene pois! Mä en pidä susta. Noin. Nää snowbiomet on ihan hirveitä, eli mä halusin pysyä tehdä vaikka jonnekin tonne kallion lähelle joku pieni talo. Jotain semmoista, mutta hakataan tässä vähän alkupuuta. Ja tehdään kaikenlaista. Ja mä en laittanut bonussesteja, koska hardcoressa ei pysty laittamaan bonussesteja. Jos ette tiedä mikä bonussesti on, niin käykää kattoo More World Optionsseissa ja semmoista. Ja me ollaan nyt tultu 21 tilaa, tai no 20 subbajan raja on ylitetty. Ja kiitos todella paljon siitä. Facecami tulee kyllä näkyviin, kyllä. Puhunko minä oikea suomi? Kyllä. Ja koulut alkaa kohta, eli se tarkoittaa, että taas vähemmän videoita. Mutta mä yritän pysyä kuitenkin. Vaikka nyttenkään ei ole tullut hirveästi videoita, niin mä yritän silti pysyä tässä ajan tasalla. Joo. Pitää olla todella varovainen mun hungerbarin kanssa. Ja mulla on too many items, mutta tehdään näin. Että me ei pystytä häkätä mitään. No niin, please anna se XP mulle. Mutta kuitenkin tapetaan nää lampaat, että me saadaan vähän ruokaa. Ei ruokaa, mitä? Mistä mä puhun? Joo, se ei hirveen isolta näytä, mutta kato sinua ironia. Ja tossa on koolia, hyvä juttu. Mennään hakkaa se. Ja tässä on nyt jo alkuun pari tämmöstä hyvää kaivosta, tai hyvän näköistä silleen. Että niihin voitaisiin joskus mennä myös. Ja mitä sarjoita haluaisitte? Mä aion nostaa Binding of Isaacin. Sitä tulis. Ja haluatteko nähdä singleplayeria, että kommentoikaa ihmeessä siitäkin, että singleplayeria tulisiko multa. Spedellähän on, joo, mutta mä en ole varma, että tekeekö sitä enää. We shall never know. En oo kyllä ollenkaan varma, että tekeekö se sitä vai ei. Mutta multa ainakin saattaisi tulla. Ja nyt me tarvitaan ruokaa, missä on kaikki lehmät ja kanat ja nämä. Joo, mä katson, että oliko mulla peacefulilla. Mutta ihan hardcore voi olla peacefulilla. Are you stupid? Onks täällä oikeesti mitään kanoja tai mitään? Eli kuolles mä nyt niinku melkein ekassa osassa. Ille mä tietysti nopeasti hakkaan jotain ja seems legit. Mitä helvettiä Minecraft? Kuitenkin.
Seems legit. Okei, nyt on vähän notch, tai on vähän pärinöissä sekoilla. No niin, kana. Kane, en mä sua satuta. En mä tiitä satuta. Kuolen. Ja sit tulee myös striimi vähän myöhemmin. Striimi tulee sitten 30 tai 50 tilaajassa. Katsotaan nyt tilanteen mukaan. Ja toivotaan, että päästään sinne asti jo. Tehdään tähän nyt tämmönen pieni höskä. Katsotaan, en ole mitään muuta tarvita. Me tarvitaan kiveä. Pitää hakata kiveä ja pitää saada kaikki nämä mahdolliset resurssit ennen yötä. Että me pystytään selviytymään vaarallisessa hardcoren maailmassa. Makataan tämä tästä. Ja mä yritän nyt puhua mahdollisimman paljon teille. Vlogivideoitakin tulee. Mulla on jo kuvattu yksi, joka oli siis pelkkää sekoilua, mutta multa tulee täysin järkevää. Siis Spede haluaa jotain. Spede sanoo silleen, että vlogit on mukaan semmoista sekoilua eikä niillä pitäisi olla tarkoitusta, mutta mun mielestä niillä pitäisi olla tarkoitus. Ja mun vlogilla sitten tulee olemaan tarkoitus. Joo. Kuitenkin. Hakataan vähän puuta. Tai hakattiin vähän puuta. Ja mä olin just, että mihin kannattaisi tehdä joku pieni möskä. Ja introakin tässä alettiin suunnittelemaan. Voitte muuten, te subbaajatte, teillä on muuten mahdollisuus vaikuttaa meidän introon. Te saatte oikeasti siis tehdä meille vaikka intron. Te voitte tehdä siis, laittakaa se vaan videon vastauksiin ja siinä se. Niin sitten, jos me pidetään siitä, niin silloin se tulee. Et oikeesti mä todella arvostaisin sitä, jos sieltä tulisi jotain hienoja introja ja niin edespäin. Tehdään tohon nyt aloitetaan tästä kaivannutta tähän maan sisään. Koska alkaa tulee vähän hämärää. Tai no ei vielä ala tulla hämärää. Mutta tehdään tässä niin kuin näin. Nyt tohon tulee ovi ja sitten tehdään yksi alas. Näin. Mä en ole varma, jos mä laitan yksi alas, mutta teetetään se vaikka tällä. Näin. Tämmönen pieni iglu meille. Kato, siinäkin on jo maata. Katsotaan vielä kauemmas tälleen näin. Ja oho, tänne näin ja sanokaa vaan mitä haluatte nähdä. Mutta mä lopetan tänne tähän yöhön. Ja sitten seuraavassa osassa mennään mainailemaan. Juu, ja mä ajattelin tehdä poistetut kohtauksen videon, miten mulla on mennyt kusisesti nämä videot. Tai kusisesti nämä, ja kusisesti niinku alut ja nämä, että miten on mennyt kusisesti ja nää. Ja meillä on myös yksi episodi, jossa meidän piti tehdä. No se hajosi aivan sama. Käydä hakemaan meidän crafting benchi tuolta. Tulee yö. Paha, se on paha. Tapetaan tuossa squidin, niin voidaan tehdä päiväkirja. Näin. Koska nythän voidaan tehdä näitä kirjoja. Ja sitten, jos teillä on jotain oikeasti kaikkea... Kuolkaa. Jos teillä on oikeasti jotain kaikenlaista. Ja tähän tiedätte, jos tiedätte Antvenomin. Munia. Jos te tiedätte Antvenomin, sillähän vihaa ihan hirveästi näitä lehmiä. No, te tiedätte varmaan mitä mä vihaan.
Punaset! Näin. Mä vihaan kanoja. Koska nää tulee aina tielle. Sitten on niin pieniä. Noin. Oh no. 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 Tulee yö. Tulee yö. Toi tohon. Tehdään nopeasti ovi. Missä alkeen mua pelottaa noin kanojen äänet. No kuitenkin. Tässä tehdään nopeasti furnonse ja kukataan ruokaa ennen kuin kuollaan nälkään. 2 vaan. Onko siellä jo mun vaja? Oho, mitä mä tuon laitoin? Tehdään tämmönen pieni survival-mäkki. Näin. Ja tuohon tulee jotain. Tässä nyt mitä tekis. Oiskohan se tänne videon loppu nytten. Syödään nopeasti nää kanat. Kato! On niin kokonaan saa XP luokkaa ruokaakin. Heitään kaikki turhat, me ei tarvita tonne. Ja siis oikeesti jos teillä on introja tai mitä muuta, niin laittakaa ihmeessä meille viestiä ja laittakaa se videovastauksiin. Eli teidän pitää ekaksi ladata se omalle kanavalle ja sitten laittaa videovastauksiin. Toivottavasti tulee hienoja, jos sieltä edes tulee jotain. Ja niin edespäin. Tehdään tästä nopeasti kivityökalut. Tehdään vähän tikkuja. Näin, näin. Näin, näin, näin. Ja siinä me tarvitaan miekka ja lapio sitten seuraavan osaisen kaivauksiin. Itse asiassa tehdään 2 pikaksia ihan varalta, koska sitä me tarvitaan aika paljon. Näin. Voi hitsi. Näin, näin. No, näin. Hyvä. Juostaan ulos ja katsotaan, okei, täällä on mopeja. Vielä tarkistan. Ei, creeperin. No, se on hyvä. Se olisi sitten se osa Minecraft Hardcoresta. Ja täällä on Jabu Trifintotarsista. Moro moro!